kaukana sieltä, se muuttaa tuo Matt Gibsonin poissaolo, siis joukkueen peliä todella moneen suhteeseen, mutta Niskanenhan näin paikassa ja pallon riistohan siitä tamperelaisille lopulta tulee ja sitten on jo toisessa päässä menossa Lamont Ulmer. Ja mitä sanoin tuossa Ulmerin alkuesittelyssä, että mies on esittänyt melko komeita donkkeja viime aikoina ja yleisö täällä meinaa jäädä seisomaan siitä huolimatta, että ensimmäinen pyrintö. Ensin Lehto Ulmer. Lehto puolustaa tuota linjaa pois. Conley kuitenkin pallon saa ja Conley nakkaa sieltä. Kankaanpa ja hänellekin toki peliaikaa nyt siunautuu hieman normaalia enemmän. Williams ja häntä rikotaan ja visaan. Ja virheen tekijänä on Loggins. Näin siitä Greg Logginsin. Niemi kuitenkin pelikunnossa, käsi edelleen kyllä tiukasti teipattuna. Jones, no look pass. Mr. Jones kulmaan ja sieltä Bratton puolestaan niskasta tässä Tampereen paikassa. Lappeenrannan valmennuskaksikko tuossa ennen ottelua totesi Niemelle takaisin ja sitten Bratton lähtee päädyn kautta ja ai miten helposti Reginald Bratton sieltä ennen kuin Niemi hänelle pallon antaa. Ahvenniemi vastaan Loggins. Hyvin tulee Ahvenniemi, mutta niin tulee Jesse Niemikin sieltä ja sieltä tiukasti sekä Pekko laittaa auttava puolestaan Bratton ja sitten ajaa Viertola sisälle ja antaa pallon siihen viereensä. Neljännekseltä on käynnissä. Lehto saa siis lepoaikaa. Tämä lopuja hienosti Pekkola ja Kivenkoula mennään. Pekkola tuota pallo hakemaan, pallo takaisin Conley. Conley lähtee sitten ohi Ahvenniemen ja jos pääsi Bratton aikaisemmin halvasti, ei millään. Laidasta tulee Viertola, jättää kauniisti Niskaselle ja Niskanen Jonesille. Jonesin blokkaa. Viertola hyvä syöttö. Niskanen huomaa, että ei asiaa korinalle ja sitten Lindbom lyö pallon Clifton. Päätyy lopulta Conleyn käsiä tällä kertaa vasenta laitaa. Conley kääntää oikealle ja siellä on Viertola, joka donkkaa puolesta. Esittänyt yhdet tämän kauden näyttävimmistä donkeistaan korisliigassa jo kertaalleen. Kaan myöskin pärjännyt mainiosti, ei tällä kertaa saa sisällä. Sitten on 3-1 pyrinnöllä. Ilmoille pallo! Damon Williams tarjoilee ja Carl Lindbom lyö sisään. Tamperelaisyleisöä hemmotellaan. Tänään kolmas donkki on jo nähty ja näin kauniisti Carl Lindbom lentää. Näkyy siltä Lindbomin kolmonen. Rautoihin sen seuraa Ulmer sisään ja vielä Ulmeria rikotaan kaupan päälle. Joten siinä pyrinnöllä arvokas hyökkäys, kun siitä vielä Antti Niskaselle merkitään toinen virhe. Ja Keilan neljättä donkkia, se ei sisään mene. Williams vähän käyttää siinä kättänsäkin, kun ohittaa lappeenrantalaispuolustajia. Menee päästä päähän Damon Williams. Tutun näköiseen puolustusmuotoon tällä hetkellä Lindbom aivan liian helposti. 3 pisteen puolella ja sieltä se heittokin lähtee ja sehän menee nätisti sisälle. Tuo Niskaselta ei siinä kuitenkaan onnistu, hakee uudelleenkin ja nopeasti tuo lähtee tuo Antoni Tapion heitto. Herkkua ja Tapio olisi toisenkin kolmas saanut, mutta nyt hukkaavat kyllä tamperelaiset pallon. Konni lyö alaspäin ja nyt on syytä tuomisen aikalisä ottaa. Senhän ottaakin 2 nopeaa pallon menetystä ja yhtäkkiä se tasatilanne on muuttunut jälleen 8 pistettä. Noita kuljetuksia syy on tässä. Tapiolta viedään pallo heti ja Bratton jälleen. Ja nyt se mies on Reginald Bratton, joka sytyttää Tampereen pyrintöä. 4 pistettä eroa Reginald Bratton pallorosvonaa ja nostamassa 2 tärkeää korjausta Ville Pekkola. Bratton Lehto penkillä tällä hetkellä. Bratton kokeilee sitten kolmosta ja sekin uppoaa. Heittokelossa Lindbom vastaan Tapio. Hyvin tulee siihen apuihin Jones. Sitten pallo saadaan Nikkilälle ja viimeisellä sekunnilla Antti Nikkilä. 64% tarkkuus 2 pisteen heitossa. Hän on korisliigan toiseksi tarkin mies ollut sillä sektorilla kuin Conley. Viidennen levypallonsa ja meneekö perille asti, antaa pallon Nikkilälle ja Nikkilä nostaa. Williams. Ja kolmonen pohjaan. Williamsin käsiin pallo päätyy ja sitten on 3-0 hyökkäys pyrinnöllä. Ulmer katsoo, donkkaa ja saa jälleen yleisöä enemmän ja enemmän syttymään. Ei edes harkitse muille kyllä pallon antamista tässä vaiheessa. Pyrintö 6 pisteen johtoon tällä todella harvinaisella 3-0 hyökkäyksellä. Lamont kuuntelussa, eli Antti Niskanen, Viertola, Jonesin blokkaa. Ja nyt vielä Lehto ja Williams kaksikko pallon lapperantalaisilta. Lehto ajaa, Niskanen hakee blogia. Ei siinä onnistu ja Antero Lehto tekee ensimmäisen. Saahan hän näin Conleyn
tupla varmistuu tältä illalta. Se oli 10. levypallo Conleylle, kun ilmeisesti hoitanut vastuunsa hyvin myöskin Lassi Tuomi mielestä, sillä sitä edelleen saa. Sitten ottaa Conley ison heiton ja pistää sen. Sekuntia on kellossa aikaa. Williams kiertää ohi Tapion, jolla on nyt melkoinen tehtävä Williamsia puolustaa. Williams käytöhyppärin ottaa. Se meneekö? Menee. Menee se lopulta. 8.5 minuuttia toki vielä aikaa. Lindbom kuittaa kulmasta. Kuittaa johdon takaisin Tampereen Jones. Ja sitten välimaa. Ja nyt on sitten Henri Välimaan käsi. Pallo päätyy Nikkilä viistoon sinne ja siellä on Lehto. Lehto linkaisee kolmosen ja Tampereen pyrintöjohto. Kaukana korista ja vauhdilla toiseen päähän asti näyttävästi. Anterle. Lehto ottamaan sitten Conleya. Conley kiertää ohi Williamsia, antaa pallon Niskaselle. Niskanen veivaa ja veivaa. Kaksi. Ja vähän Niskaselta kyllä tuo ajouhka puuttuu välimaa kulmasta ja ohoja. Ja Conley ottaa kaukaa. Noin kaukaa heitoja laittaa. Ja sitten riistossa Conley ja nyt lyödään pallo alaspäin. Näin! Illan 6. donkki kaiken kaikkiaan. Jason Conley. Ja pallo alaspäin. 4 pisteen Lappeenrantalaisjohto. On aikaa kuitenkin jäljellä 4.5 minuuttia. Edelleen Anthony Tapio tuossa Devon Williamsin vartioijan tehtävässä pallon. Williams. Ja Lindbom metri kolmosen viivan takaa. Loggins. Ja sitten Williams ryöstää Logginsilta pallon, arvokas pallonryöstö. Ja Damon Williams käy donkkaamassa sitten illan 7. donkin. Ja katsokaapa tätä. Ja myöskin Williamsin ilmettä tuon donkin jälkeen. Vaasurilla Williams lyö pallon alaspäin. Ja melkoista tunnetta on sitten Damon Williamsilla. Tämän onnistumisen myötä häntä rikotaan vielä päälle. Ja Williams vapari viivalle virhetekijänä Greg Loggins. Hän onkin sitten oikein urakalla omia. Niskanen yrittää päädyn kautta, ei onnistu. Tapio kulmaan. Loggins kaikessa rauhassa kulmasta ja kolmonen Logginsilta. Se sitten haetaan varmasti kohta Lindbom tuolta kolmosen kaaren takaa. Näinkö? Ei vaan Damon Williams pujottelee. 2 pinnaa ja päälle virhe. Aivan samalla tavalla kuin hetki aikaisemmin Damon Williams ottaa nyt sitä tuttua valtavan isoa roolia Tampereen pyrintöä voittoon viedäkseen. Vapaheitto vielä päälle. Sinänsä jo sitten Niskasella vaikeuksia pallon kanssa. Tapio saa pallon, veivaa ja sen torjuu. Kellossa, 48 pelikellossa. Lindbom, kulmassa Lehto. Lehdon kolmonen sisään. Ja Tampere. Lappeenrannan NMK:lla miehiä, jotka voivat virheitä ottaa, jos he toivoisivat tämän pelin vielä esimerkiksi jatkoajalle saatavansa. Siellä nimittäin Viertola, Tapio, Niskanen, Conley, kaikki.